Moro, Materia Sammalahti ja tässä tulee muutama sananen transsukupuolisten oikeuksista. Tai pikemminkin siitä ä, radikaalien, intersektionaalisten feministien ä, näkemyksestä, jonka mukaan ihmisiä pitäisi vähän eheyttää ä, hyväksymään ja harrastamaan seksiä ä, transsukupuolisten kanssa. Tämä keskustelu on vellonut tuolla englanninkielisessä maailmassa jo vähän pidempään ja mä oon mielenkiinnolla odottanut, milloin se tulee Suomeen ja nyt se näköjään on sitten vihdoin ja viimein tekemässä tuloaan. Tämä on tuota, vuosia jo jatkunut keskustelu. Ensimmäiset, tai ensimmäisen kerran tämä nousi valtavirtaan englanninkielisessä YouTubessa joskus vuoden 2016 korvilla, jolloin sitten erilaiset transaktivistit siellä YouTubessa teki näitä videoita, joiden mukaan ja esimerkiksi jos et deittaile biseksuaalia, niin olet bifobinen ja tältä samalta neidiltä on myös aikoinaan tullut video siitä, kuinka olet transfobinen, jos et deittaile transsukupuolista. Ja, tietenkin sitten jopa tämmöisessä Spectatorin kaltaisessa lehdessä on julkaistu kolumneja ja, monissa muissakin lehdissä toki joiden mukaan, että, jos et halua maata peniksellisen naisen kanssa tai jos et halua harrastaa hänen kanssaan seksiä, niin olet transfobinen ja, ja Tähän on siis, tämmöinen henkinen painostaminen on käytännössä eheytyshoitoihin verrattavissa olevaa ä, henkistä väkivaltaa. Ja eheytyshoidothan on siis tämmöisiä radikaali-kristillisistä piireistä esimerkiksi tuttuja ä, hoitoja, joissa yritetään sitten homoseksuaaleja aivopestä heteroiksi. Ja näihin yleensä ä, liittyy rankkaa henkistä väkivaltaa, kiusaamista, pahan oloa aiheuttamista, henkistä kärsimystä ja jopa itsemurhia. Ja, ja yleisesti ottaen tämmöiset eheytyshoidot on tietenkin väärin, mikä onkin hämmästyttävää, että, että kun nämä feministiaktivistit on pitkään näiden eheytyshoitojen tai eheytyshoitojen vastustaneet, niin nyt ollaan sitten tuomassa tuolta radikaalisiivestä tämmöisiä samanlaisia eheytyshoitoja sitten heteroille ja muulle valtaväestölle, jossa yritetään syyllistää ihmisiä seksiin, esimerkiksi transsukupuolisten tai, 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 kenen tahansa muun kanssa. tämä, on, tota, tämä keskustelu lähti liikkeelle siitä, kun viikko sitten about Helsingin Sanomissa Annikka Mutanen kirjoitti kolumnin siitä, kuinka biologia osuutta sukupuolessa ja seksissä ja oikeastaan myös pari valinnassa ei kannata kiistää. Ja, ja tuota, tämä oli jonkinlainen vastaisku sille, kuinka, kuinka biologisten sukupuolten merkitys yritetään tällä hetkellä niin kiistää ja häivyttää näitä transia ja tuota, oikeastaan feministiaktivistien toimesta. Ja tämä on jo valtavirtaistunut, tämä biologisen sukupuolen kyseenalastaminen. Ja, ja nyt ollaan tuomassa sitten näitä muita elementtejä, aivan niin kuin siellä englanninkielisessä maailmassakin. Mä oon tätä nyt yli 10 vuotta seurannut ja jokainen kotkotus, mikä siellä keksitään, tulee Suomeen jonkinlaisella viivellä. Toiset vähän nopeampaa, toiset vähän hitaampaa. Tämä tuli nyt vähän hitaammin, mutta siis ä, Mutanen mun mielestä tässä oivasti typistää, että hänen teesissä on, että biologia ei lakkaa vaikuttamasta, vaikka mä aittas millainen kulttuurinen uudelleenkoulutusohjelma läpi. ja, ja tota, Tämä on nimenomaan totta. Siis on, hän oivasti kiertää tämän termin eheytyshoito tällä kulttuurisen uudelleenkoulutusohjelman termillä, mutta, mutta käytännössä mä väitän, että, että hän, hän puhuu tästä samasta eheytyshoitojen mekanismista, jossa yritetään henkisellä painostuksella sitten aivopäistä ihmisiä toimimaan vastoin omaa luonnettaan ja, ja seksuaalista preferenssiä. Ja hän oivasti tässä myös on huomannut, että moni on hiljaa tästä asiasta siinä pelossa, että saa otsansa taantumuksellisen sortajan leiman. Ja, ja juuri tämmöistä sortajan leimaa, transfobiaa, fatfobiaa, ableismia, ää, mitä tahansa transfobiaa, näitä leimojahan siis on tarjolla aivan <coughs> hurja määrä näillä, näillä tuota feministiradikaaleilla. Ja, ja tuota, niitä, <coughs> niitä, käyttäen nämä radikaalit yrittää nimenomaan saada ihmiset tunteen häpeää ja syyllisyyttä siitä, että toimivat oman luontonsa mukaisesti. Ja, ja tuota, niinkin intiimissä asiassa kuin, kuin, parivalinta ja seksi. Ja kuin alle viivatakseen tätä, tätä sortonarratiivia, niin Tuomas Aivelo kirjoitti tiede.fihin vastineen tälle tota, mutaisen kirjoitukselle, ja, ja harvoin minä pöyristyn, mutta tämä oli siis kertakaikkisen pöyristyttävää luettava, Kannattaa toki itse lukea koko teksti, minä, minä en sitä nyt tässä pysty kokonaisuudessaan teille lukemaan, tulee liian pitkä video, mutta tässä on muutamia muutamia elementtejä. Tuomas Aivelo sanoi, että siis tämä on aika suoraviivasta. Että siinä ei ole mitään vikaa, että ei halua harrastaa seksiä tietyn ihmisen kanssa. Mutta, sitten tulee tämä mutta. Jos sen sijaan sulkee pois esimerkiksi kaikki transihmiset, tummaihoiset, lihavat, vammaiset tai niin edespäin, on hyvä tarkastella hieman omia arvojaan. Aivelon mielestä on iljettävää, että seksiin liittyvää vapautta valita käytetään transihmisiä vastaan. Seksuaali- ja sukupuolivähemmistöille seksuaalinen vapaus on erityisen tärkeä, sillä näitä ryhmiä on sorrettu ja sorretaan edelleen juuri hakemansa vapauden kanssa. Ja tässä tämä koko homman juoni on, tässä tämä koko radikaalifeministisen äh, uudelleenkoulutusohjelman ja, ja eheytyshoidon ydin on. Sa sanotaan, että et tavallaan, että onhan teillä oikeus valita. Saattahan te äh, harrastaa seksiä kenen kanssa te haluatte, koska kaikillahan on oikeus valita partnerissa. Mutta jos te ette et juuri näitä henkilöitä, niin sitten te ottaa sortajia, fobisia, teitä täytyy syyllistä, teidän täytyy vähän kyseenalaistaa itseänne, että oletteko te sittenkään oikeassa tässä. Teidän on hyvä vähän tarkastella omia arvoja. Mutta ei, mä sanon, että ei. Tämä asia on vähän niin kuin jenkit sanoivat, että mind your own fucking business. Ja, ja tämä johtuu siitä, että, että jokaisella meistä olit sitten minkälainen seksuaaliselta preferenssiltä tahansa, tai minkä värinen, tai muotoinen, tai mitä tahansa, teillä on oikeus määrätä omasta kehosta. Teillä on seksuaalinen itsemääräämisoikeus. Meillä kaikilla on. Meillä on oikeus valita, kenen kanssa me harrastamme seksiä, ku kenen kanssa muodostamme parisuhteita, kenen kanssa hankimme lapsia, ja niin edespäin, ja niin edespäin. Kenenkään, yhdenkään ainoan yksilön, ei tarvitse kyseenalaista itsensä, äh, omien seksuaalisten preferenssejänsä, ja, ja parivalinnan suhteen, Kenenkään ei varsinkaan tarvitse selittää kenellekään muulle tai perustella sitä, että miksi tekee tämmöisiä valintoja tai on semmoisia tekemättä. Se on ihan se ja sama, jos ihmiset haluaa valita oman näköisiä ihmisiä tai erinäköisiä ihmisiä tai millä tahansa perusteella he haluaa valita itselleen partnerin, elämänkumppanin, seksikumppanin, mitä tahansa muuta. Ei tarvitse perustella. Ei tarvitse kyseenalaista itse. Ja tämmöiselle uh, on pakko laittaa stoppia aivan nyt, saman tien, koska jos tämä valtavirtaistuu tämä tämmöinen ajatus, että, että ihmistä täytyy perustella jotenkin itselleen tai, tai muilleen tämmöisiä näin intiimejä henkilökohtaisia asioita kuin pari valinta, niin se johtaa tämmöiseen ä, yhteiskunnalliseen eheytyshoitojen Äh, sanotaan, että et, promotointiin, niin kuin mä sanoin, nämä tulee nämä jutut Ylelle ja Hesariin ja, ja monen muuhun. Kohta Naisasianliitto Unioni niin aivan takuu varmasti korostaa sitä, kuinka on transfobista olla harrastamatta seksiä trans, äh, sukupuolisten kanssa. Takuu varmasti tämä tulee pikkuhiljaa valtavirtaistumaan. Ja mä haluan vielä sanoa, mä edelleen uskon, että suuri osa transsukupuolista, suuri osa sukupuolivähemmistöistä, ei ole tällä linjalla, jossa yritetään ehdottaa ketään harrastamaan kenenkään kanssa seksiä. Mä väitän, että suuri osa sukupuolivähemmistöstä ja seksuaalivähemmistöstä on tismalle samaa mieltä tästä asiasta kuin minä. Mulla ei ole pienintäkään epäilystä siitä. Mutta vähän niinku kuin alleviivata, no ehkä alleviivataan siis sitä, että tämä vallankumous tulee syömään myös lapsessa. Aivelo kirjoittaa tässä, että, että myös Terf Lesbolla, eli siis, siis naisella, Äh, hänen tulisi tuntea jonkinlaista syyllisyyttä siitä, että hän ei harrasta äh, transnaisen kanssa äh, tota, seksiä esimerkiksi. Eli jos, sun, jos olet lesbo ja sun äh, tota, äh, transnais äh, lesbo kaverilla on penis ja sä et suostu hänen kanssa harrastamaan peniksellistä seksiä, niin sä olet silloin transfobinen. Tämä on tämä. Tämä Aivelon ja, ja tämän, näiden radikaalifeministien näkemys tästä asiasta, ja se on yksinkertaisesti henkistä väkivaltaa, eheytyshoitoja, henkistä painostamista. Kaikkea sitä, mitä ei millään tavalla pitäisi liittää niin yksityiseen ja intiimiin asiaan kuin seksipartneria ja, ja tuota, elämänkumppanin valinta. Tämä on tätä jatkumoa, jossa yksityisestä tehdään poliittista ja yritetään painostaa ihmisiä tekemään valintoja, jotka ei ole heille itselleen, itselleen hyväksi, jotka sotii heidän, koko heidän perusluonettaan vastaan. Kellekään ei tulisi pieneen mielenkään sanoa, että esimerkiksi heteronaisen pitäisi harrastaa seksiä jonkun toisen heteromiehen kanssa. Että hänen tulisi vähän kyseenalaistaa itseään, jos, jos et, kaksi vitosen, äh, hyvän hyvännäköisen. Äh, Nuoren hoikan naisen tulisi vähän kyseenalaistaa itseään, jos hänelle ei kelpaakaan 70-vuotias ylipainoinen heteromies. Eihän kukaan täysjärkinen semmoista vaatisi, mutta mut näissä radikaalifeministien jutuissa, niin jälleen kerran roolit, kun pyöräytetään vähän ympäri, niin logiikka samalla muuttuu. Ja niin kuin mä sanoin, tämmöiselle kehitykselle on laitettava stoppi aivan nyt heti, koska tämä tulee johtaan jos tämä valtavirtaistuu. Ö, niin tämä tulee johtamaan aikamoisia ongelmia. Moni ihminen tulee, tulee tota, joutumaan aikamoisen pulaan siinä, että he yrittää taistella omaa perusluonnetta ja omia, ö, omaa intuitiota ja omia seksuaalipreferenssejä vastaan. Ei anneta tälle ke kehitykselle tuumaakaan periksi. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se